Hyvää iltaa kaikille. Joko töllötätte kisoja. Kisat alkavat juuri. Lähetys alkaa ja odotetaan, jos vähän on mollivoittoisesti mennyt toi tämän päivän kilpailut, mutta toivottavasti suoritukset paranee. Saa nähdä, miten suomalaiset naiset siellä Lotta Kemppinen ja muut selviävät siellä, mutta eikä siitä jotain se hyvääkin seuraa. Pitää varmaan kohta pistää iltasumpit tulemaan, jospa mitalli tulisi. Ei se niin kaukaa haetulta, mutta oli miten oli, mutta tuossa oli mielenkiintoinen dokumentti Paavo Nurmesta. Hän voitti Pariisissa kultamitalleja ja siinä ja sitten Ville Ritola, niin siinä on kyllä sellaiset nimet, jotka teidän kaikkien kannattaa panna visusti mieleen. Visusti mieleen, että ne on jopa Yhdysvalloissa. Jopa Yhdysvalloissa on lehdistö kirjoittanut. Sielläkin ilmeisesti jo aikoinaan arvostettiin todella paljon näitä, kun ajattelee uskomatonta niin pienestä maasta, kun Suomesta tulee 9-kertainen olympiavoittaja, ottaa käsittämättömän määrän mitalleja. Ja suomalaiset yleensäkin siellä otti 20- ja 30-luvulla paljon mitalleja, ainakin 20-luvulla paljon mitalleja. Ja siinä on että ensimmäinen kilpailu on menossa, niin pitää alkaa seuraamaan sitä. Toivottavasti tekin siellä. Aamupäivällä tuli kyllä vettä hetkittäin ihan saavista kaatamalla, että olisi kyllä kastunut varmaan läpimäräksi, jos onneksi ei ollut pakottavaa tarvetta mennä. Pakottavaa tarvetta ei ollut. Eikä sitä olisi kävimme sitten iltapäivällä, kävin lenkillä, vähän syönyt ja nyt on aikaa katsella kisoja. Vaikka tänään on se vaan eurovaalien tulosilta, mutta jotenka se ei jaksa kiinnostaa ne eurovaalit. Ne ei ikinä niin kuin kiinnostanut mua pätkän vertaan noi eurovaalit. Että se on ihan periaatteessa sama, kuka siellä voittaa. Ja annan, että nyt on, kyllä ne tulokset sitten selviää sitten illan aikana. Tänään on tärkeä seurata Ella Junnilaa, mikä se oli? Lotta Kemppinen ja sitten on se Mononen siellä, niin se seurata tyttöjen edessä ja pitää peukut pystyssä, että tulisi mahdollisimman hyvä sijoitus siellä. Ja mitallikin olisi kiva. Kyllä, pitää alkaa ja tosissaan seuraamaan. Seurakaa teki siellä, missä lienettekin. Että nyt on kaunis aurinkoinen sää. Kaunis aurinkoinen sää, että mikä siellä ei kovin niin kuin lämmintä ole aika viileähkö, mutta ei se haittaa. Roomassa niillä on tytöillä vieläkin kuumemmat oltavat. Ei muuta kuin mukavaa iltaa teille sinne vaan. Se on niin kuin